Olen Jukka Lehtoranta ja taustaltani olen luokanopettaja ja tietotekniikan aineenopettaja. Ja nyt viimeiset 4 vuotta olen toiminut pääsääntöisesti opettajien täydennyskoulutuksen parissa, niin livenä kuin verkkoyhteyksien välityksellä. Minä ajattelen hybridiopetusta aika laajasta näkökulmasta, että jos ajatellaan perinteistä luokkahuoneopetusta ilman digitaalisia välineitä, niin siihen opetukseen palaaminen tai erilaisten asioiden visualisointi, myöhemmin tarkastelu tai vaikkapa poissa olevan oppilaan niiden opetuksessa tapahtuvien asioiden näkeminen ei onnistu kovin helposti. Ja näin hybridiopetuksen keinona niin läsnäolo kuin verkkotilanteissakin tehdä siitä opetuksesta saavutettavampaa ja tehokkaampaa kaikille. Ja näen hybridiopetuksen niin, että ei pelkästään puhuta sellaista tilaisuuksista, joissa osa on verkon välityksellä livenä läsnä ja osa on niin kuin paikan päällä, vaan myös sellaisista tilanteista, joissa se oppiminen tapahtuu sekä synkronisesti että asynkronisesti. Materiaalia esitetään luokassa livenä ja sitten ehkä samanaikaisesti ne samat tiedot on nähtävissä jonkun digitaalisen ympäristön kautta. Eli mulle hybridiopetus ja oppiminen tarkoittaa ennen kaikkea sitä läsnäolon tai live-yhteyden ja sitten niiden digitaalisten materiaalien hyödyntämistä mahdollisimman tehokkaalla ja pedagogisesti mielekkäällä tavalla.